Okei, heippa YouTube. Mutta heippa YouTube. Nyt mä ajattelin kertoa teille tuosta mun fanisuosiosta täällä Seinäjoen Tarmassa. Eli että eilen iltana, kun mä tulin tänne Seinäjoelle, niin mä menin Yöterho Tarmaan. Jonotin siinä ihan normaalisti. Ja matsoin sen narittamatsun, se 7 euroa. Sitten mä menin sinne Tarmaan. Menin sinne Tarmaan sisälle. Sinne taraotepuolelle. Niin siellä oli paljon mun faneja. Paljon oli mun faneja siellä ja... Sitten mä muistan sen juttu, että mä tilasin siellä punaista talaa. Eli että se on semmonen rintti. Ja sitten me jutettiin mun fanejen taa ja mä sanoin mun faneille siellä Tarmassa, että voisitko ne tilata tän Tottola Hermes-fani-kanavan, mihin mä teen näitä YouTube-videoita. No sitten ne sanoi, että ne voi tilata. Ja nyt mä oon taas saanut vähän tilaa ja lisää. Nyt on taas noin 10 tilaajaa. Luutta lisää. Mutta mä muistan, että mulla oli tova fanisuosio eilen tuolla Seinäjoen Tarmassa. Että taitti mä tein tunsi tuta Martus Hyytinen Seinäjoen Tarmassa. Ja tällä videolla mä teron mun fanisuosiosta Seinäjoen Tarmassa. No ilta meni sitten siinä, että niin että siinä fanejen taa juteltiin ja sitten mä menin sinne distopuolelle, missä ihmiset tanssii ja mä muistan, että mä menin sinne, niin sitten siellä joku tuli ja sanoi näin, että oot sä Tottolan Hermes-fani, että mä niin fanitan sua hirveesti. Ja sitten se halas mua se joku tyyppi siinä. Mä en muista, tuta se enää oli. Kiitos vaan niille faneille, josta totte tätä videota. Sitten mä muistan siinä, kun me mentiin taraotepuolelle. Mä olin tilannut sen punaisen talat rintin. Niin sitten mä lauloin siinä Free of the Dart. Niin mä muistan siinä, että naiset huusi, että hyvä Martus, sä oot paras. Tai huusin niin Martus. Ja mä lauloin sitä Free of the Dart. Niin taitti huusi, että hyvä Martus, sä oot paras. Hyvä Martus. Niin huettiin tota, että hyvä Martus. Okei. Ja iltahan jattu sitten todella mutavasti siellä Seinäjoen Tarmassa eteenpäin. Mä muistan, mä olin sen Free of the Dark laulannut, niin taitti taputti ja huusi, että hyvä Martus, sä oot paras siellä Seinäjoen Tarmassa. Niin mä muistan, että taitti fanitti mua ja huusi, että hyvä Martus, oot paras. Sitten mä muistan, mä menin mun fanejen taa istumaan sinne. Ja ne tilas mun YouTube-kanavaa. Ilta oli aivan mahtava siellä Seinäjoen Tarmassa. Mua fanit ja aivan taitti ja mä olin aivan niin tuon... Mä muistan, jotun naiset tuli ihan mun viereenti siihen ja sanoi, että hyvä Martus, on paras. Mä lauloin sen Free of the Dart ja naiset taputti mulle, tuli joten mun viereen tuteen sitä, kun mä lauloin sitä Free of the Dart. Se oli aivan niin sun paras meininki siellä Seinäjoen Tarmassa se, kun sai niitä faneja niin paljon. Ja se oli niin isoa se. Se oli aivan niin tuu, miten mä nyt osasin sen tuvalla. Silleen vähän niin tuu, että olis voittanut jossain Idolsissa. Tai oli semmonen vähän tunne, että nyt mä oon niin tuu menestynyt ja saanut näitä tilaajia täällä YouTubessa. Että alkanut niin tuu tää kanava niin tuu silleen menestyyn, että niin ja näin. Mutta se oli aivan mahtavaa se Seinäjoen Tarmassa, tuu ne fanit tosiaan niitu olivat niitu oikeesti, että sä niitu hyvän Martus ja sitten fanittivat mua. Joo.
Joo, Tarmaan mentiin eilen ja siellä oltiin ja faneja oli todella paljon. Taitti niin tuu, ja mä olin todella suosittu, mua hirveesti totta oli, että Martus saatoi yhteistuvan, totta oli tällä Tarmassa näin ja voi olla, että tää tuota noin että tuota noin ehkä taas ensi viikonloppuna uudelleen Tarmaan, tai sitten että kahden viikon päästä uudelleen Tarmaan, en tiedä, katsotaan nyt vähän, että katsotaan nyt milloin mä taas tuun Tarmaan, mutta täällä oli aivan mahtavaa tää faniskulttuuri ja tää juttu oli, että niin tuu, sai näitä faneja ja näin paljon. Mun täytyy oikein kiitos Tarma, te olitte, tai täytyy sanoa, että kiitos Tarma, te olitte aivan mahtavia eilen siellä Seinäjoen Tarmassa. Aivan mahtava fiilis oli siellä ja ei ole ikinä ollut mulla noin suosittua missään niin tuon muualla tuon Tarmassa. Aivan mahtava oli tää Seinäjoen reissu tänne Tarmaan. Mutta kiitos oikeasti Taitti ja Toto Seinäjoki oikeasti. Ja muistetaan sitten vielä tämän videon jälkeen tilata ja tytätä tästä mun YouTube-kanavasta, niin tulee taas uusia videoita, jos mä puhun asioista teille avoimesti Taitti. Sitten mä haluaisin puhua mun faneista täällä Seinäjoella. Siis jos Tottolassat jos noin paljon faneja ja sitten se fanikulttuuri on aika isoa, niin nyt meitäläisiä on aika suosittu Tottolassa, Seinäjoella, että Tampereella, Helsingissä, Turussa, Joensuussa, Oulussa, missä vaan. Missä vaan, mutta ei mulla tosiaan muuta on nyt. Mä halusin vaan kertoa mun fanisuosion Seinäjoen Tarmassa. Muistetaan tosiaan tilata, tytätä ja uudelleen laittaa peuttoa ja sitten tilata ja tytätä. Ei mulla muuta tässä on nyt. Joo, eipä mulla muuta oo. Se on näihin tuviin ja tunnelmiin täältä Seinäjoelta. Okei. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tyttäsit ja muista painaa ylä- tai alapeuttua. Kiitos, hei.